Tässä on Nikke, meidän äänittäjä. Hello. Mitkä on fiilikset? Hyvä, hyvä. Toimii. Sitten on rumputaiteilija, jonka tänään pitäisi lähteä vähän niin kuin töihin. Niin. Vapaaehtoistyö. I'm a volunteer. Jahas. Toinen päivä takana, mitkä sun fiilinkit? Aika synkät näyttää sun. Hyvin se vetää. On se tiukka, on se hurja jätkä, on se Janne hurja jätkä. Kyllä. Bassoja nauhalle seuraavaksi. Voi miten jännittävä. Se on manikyyri aika, pojat. On tarkkaa hommaa tää basson soitto. Ei oo pitkäkyntisten touhu. Vaihtoehto kanalla tekijästi. Raaka saunia. Esittelepäs kustomoinnit. Täällä on tällaiset kustomoidut, erikoisteipistä asennetut, hyvin tarkasti mitoitetut palaset, jotka estävät liiallista steveharriskolinaa
jota toki jonkin verran täytyy bassossa olla. Sitten täällä on ekstra maadotusjohto, jolla saadaan pois ylimääräiset huminat bassosta. Tämä on tätä high-endia. Käsittämätöntä. Soittaja on tärkein työkalu. Kyllä. Joo, no, mutta sitä pikkuisen avoimempi se, ei buzzi. Joo, tommonen. Joo. Välillä sitä ja välillä sitä nopeita buzzia. Arton studio, huhtikuun alusta. Täällä tehdään siis levy loppuun, mikä on vähän kuikuilee paikkoja. Tässä on niin sanottu miksaustila ja äänitystila, perusvermeet. Arttuhan se tietysti on niin ammattimies, että sitä ymmärtää jotain että nappien taijasta. Itse sitä ei ymmärrä mitään, mutta tuossa on se basinisti soitellut ja tuolla on sohva, mistä pääsee kriitikkona arvostelemaan ja arvioimaan, kun jo hommat mennyt. Se on ruokatauko. Käynnissä täällä basinistilla onkin gourmet-ateriat. Lihapiirakkaa ja nakkeja. Viiden tuhannen soittotunnin huolto tähän bassoon. Aha, just. Asetamme tämän piuhan päätön. Tänne valasin kitarapäin. Kyllä. Flying field. Tässä rupeaa pörinnät loppuun. Kaikkeen sitä basistikin joutuu. Varsinkin basisti. Ja täällä vaan luettiin lehtiä. Täällä tänään ehkä tapahtuukin jotain. Niinhän sä luulet. Nyt on torstai ja täällä on 3 päivää luettu lehtiä. Ja nyt ruvetaan siis tekemään hommia. Niin. Reenottu biisi. Niin. Nyt sovitettu uusi. Niin. Tää vähän menee eri sanella itsellään biisi. Eikä soloihin vaikka. Miten meni tuo eka? Eikö se ollut ihan? Miten sitä jatkaa? Jätä sinne vinkumaan vaan sitten. Niin pitkäksi aika kuin vinkku.
Morjesta, mä oon Oula ja kävin tuossa vähän pikkusen vierellä vanha tähtänä Deukkiksen levylle. Oli kyllä pikkas tavalle siistiä käydä vetään tämmöiselle bändille tuota pikkasen puhtaan puolesta laulua. Jännitys oli aivan järkyttävää, mutta kyllä se siitä sitten purkkii mennä räpsähti. Ei muuta kuin bless you. Sitä nautitaan, kun lauletaan. Tulipas siitä hieno. Siitä tuli todella hieno. Niinku, tiiäks, mä alussa yritin rankasti laulaa, mutta sitten ei se ole ihan niinku toimiva. Pitää laulaa mitä osaa. No toimii todella. Okei. Okay. Rock and roll. Kiitoksia. Tällä kertaa prosessi oli vaiherikas. Elikkä tällä kertaa rummut äänitettiin tarkemmin kuin koskaan aikaisemmin minkään bändin kanssa, mitä ollaan työstetty. Ja se oli ehdottomasti kannattava, vaikka se söi aikaa paljon, mutta nyt on ainakin semmoset pohjat, että siinä pitäisi olla helppo muiden soittaa päälle ja se pitäisi myös kuulua lopputuloksessa tiukempana Deukkiksena kuin koskaan aikaisemmin. Fanit päättäkö sitten myöhemmin, mutta näin mä uskaltaisin veikata, että tästä tulee ehdottomasti kovinta kamaa, mitä vaikka tää kliseeltä kuulostakin, kaikki bändit nää sanoo aina, mutta se on ihan fakta, että näin tarkasti ei olla koskaan Deukkiksen eikä minkään muukaan mun bändin historiassa tehty töitä. Elikkä katsotaan, kuinka aijien käy. Täällä sitten ollaan Zürichin lentokentällä ja studiosessioista on kulunut jo useita viikkoja. Se, mikä siitä jäi päällimmäisenä mieleen, että se oli intensiivinen nelituntinen, mitä soolojen kanssa vietin. Ja kyllä siitä jäi sellainen positiivinen fiilis. Totta kai olisi voinut onnistua paremmin, mutta ainahan sitä jotain parannettavaa ja oli opettavainen kokemus. Jep, jep. Meikäläisen osaltahan se alkoi levy teko hienosti. Kotoa ajeltiin 350 kilometriä ja sitten huomasin, että jäi bassokamat kotiin. Mutta onneksi basso oli mukana, niin pystyi soittamaan pöytään sitten nuo pöydän kautta äänittää suoraan ja sitten reampata myöhemmin, että saatiin sitä vahvistin soundiakin sinne murjottua sekaan. Muuten kyllä levynteko on ollut erittäin miellyttävä, joskin myöskin osaltaan väsyttävä prosessi. Semmoinen fiilis on jäänyt, että on, nyt on tehty niin kuin levyä niin kuin levyä pitää tehdä, että siihen on panostettu se, mikä on pystytty, niin on oikein kunnolla. Joka vaiheessa biisiä. Demotusvaiheessa, sovitusvaiheessa, treenivaiheessa ja äänityksessä ja miksaissa, että missä ei ole hätäilty. Ja sen myötä on kyllä
levollinen fiilis uudelleen suhteen. Odotan kovasti, että saadaan levy pihalle. All right. 9 pitkän vuoden tauon jälkeen levyn tekeminen ei ihan pikkuhaaste ole. Toki 9 vuotta ei nyt ihan siitä hetkestä ole, kun alettiin tämän levyn prosessin, mutta ne vei erittäin pitkä aika joka tapauksessa. Ja miehet on muuttuneet, musiikkimaailma on muuttunut. Ja siinä sitten kun ruvettiin uutta levyä, päätettiin, että semmoista ruvetaan tekemään, niin täytyy hetkeksi istuttaa alas ja miettiä, että mistä tässä bändissä syvimmillä on kyse. Ja siltä pohjalta ruvettiin raapia sitten kasaan semmoista pakettia, joka kuulostaisi ennen kaikkea Deukkikselta. Ja kyllä itsellä semmoinen fiilis on, että siinä aika täydellisesti ollaan onnistuttu. Ja semmoista kutinattua, että ensimmäisen kerran ollaan tehty selkeästi metallilevy ilman turhia ja krumeluureja. Metallia, jossa haiskahtaa 90-luvun tuulet, koska sieltä ollaan lähdetty liikkeelle, mutta silti uskoisin, että se myös näyttää tämän päivän musiikilta, ainakin joiltakin osin. Erittäin tyytyväinen ja levollinen olo on, että ei muuta kuin tien päällä. Rock, rock.